muutamia paremmin, mutta jos syrjintää edelleen on. Meidän siis ihan ydinlähtökohta kaikille on se, että jokainen ihminen tasa-arvoinen pitää saa syrjiä ja seksuaali- ja sukupuolivähemmistö on syrjitty suomalaisessa yhteiskunnassa erittäin pitkään. Nyt kun ensi vuonna astuu lakivoimaan, että samaa sukupuolta olevat parit saa mennä naimisiin, niin on se valtava askel siinä, että silti on vielä rakenteita, jotka sortaa seksuaalia. Ja entäs sitten tästä nyt tähän uuteen opetussuunnitelmaan tulevasta kolmannesta sukupuolesta? Siis miten se on tuossa uuteen opetussuunnitelmaan? Se, että niin kun otetaan kolmas sukupuoli. Niin otetaan huomioon se, että niin, no siis meidän pitäisi niinku, huomioida se, että suurin osa ihmistä on miehiä tai naisia, mutta on sitten sellaisia, jotka ei niinku, sitä niinku, pysty määrittämään tai halua määrittämään. Se pitää myös, se on niinku osa meidän yhteiskuntaa itsestään selvä. Jotkut maat on jo ottanut huomioon sen lainsäädännössä ja Suomessa on tosi pitkä. Muistan, kun mä esittelin asiaa kristillisdemokraattien eduskuntaryhmällä ollessa tasa-arvosta vastaava ministeri, niin kyllä hittivaltuutettiin niin avata niille sitä, että joo, että kyllä, että miehet ja naiset eivät ole katoamassa yhtään mihinkään. Tämä ei tarkoita sitä, etteikö olisi miehiä tai naisia, mutta on tällainen pieni ryhmä, arviolta 2%, jotka eivät ole yleensä mihinkään. Se on mun elämäni kummallisin tilanne. Joo, mutta kiitos. Joo, kiitos. Kiitos.